Moi! Nyt avataan EXO, Rascal, mekaaninen RGB-näppis, Autemun punaiset lineaariset 45 grammoset kytkimet ja katsotaan vähän miltä näyttää. Eli näppis on 60% ja menee PC ja Mac. Eli tämmönen setti avataan, otetaan paketti auki ja katsotaan mitä sisältä löytyy. Näppis. Manuaali. Näppäimistöjen poistaja, keltainen eski, punottu USB-C-kaapeli. Nätin valkoinen näppis, jos valkoisesta väristä tykkää. USB-C. Kivalta tuntuu. Nyt laitettiin valot pois. Nähdään vähän, miten näppäimistön RGB-valot menee. A- ja S-napeista löytyy Windows ja Mac. Layout ja vaihto. Fn. Nappi pohjaa ja painetaan joko A Windows tai S Mac. Eli selkeästi merkattu tänne näppäimistöön. Täällä on, voidaan vähentää kirkkautta tai lisätä kirkkautta. Voidaan vähentää valojen liikkumisen nopeutta ja lisätä niitä. Ja sitten vaihtaa eri moodeissa. Sekä osassa värejä voidaan vaihtaa vielä sitten siinä olevassa moodissa niin eri värejä. Erittäin kauniin näköinen tälleen hämärässä ja pimeässä ja valoja on todella paljon erilaisia. Tässä pikaisesti käydään vähän läpi niitä. Osa reagoi painalluksiin. Erittäin paljon eri RGB-moodeja ja yksittäisiä värejä. Testaan vielä nopeasti vähän kirjoitusta. Esk-nappi tulee mukana myös keltainen. Voidaan vaihtaa. Jos halutaan. Testaa vähän peliä. Näin testattiin EXO Rascal näppis, mekaaninen näppis ja valkoisen ja mustan löytyy suomalaisesta kaupasta. Valkoinen ainakin on nätin näköinen ja RGB-valot tosi miellyttäviä silmille, monta eri vaihtoehtoa. Näppäimet oli pehmeitä käyttää ja mukavan tuntuisia. 60% näppis siis kyseessä. Tällaista avattiin tällä kertaa. Vaihdetaan video Ride Tube ja Tig Ride Top.
kaikkia. Ja ensi kerralla taas sitten avataan jotain ihmeellistä ja kummallista johonkin kellonaikaan, johonkin vuoden aikaan. Illalla, aamulla, yöllä, ei ikinä tiedä koska avataan, mutta avataan jotain. Palaamme siis astiaan. Kiitoksia.